Jaaha, katsotaan onko täällä ketään paikalla. Oikein hyvää iltaa täältä Janin ja Leenan luota. Tässä sattui sellainen traaginen tapahtuma, että juuri kun kahdella kännykällä aloiteltiin tätä yhteislähetystä Katarinan ja Naantalin seurakuntaan, niin minun puhelimeni putosi tähän pienon koskettimistolle sillä seurauksella, että kaikki meni plörinäksi niin sitten kun oli jo toinen lähetys käynnissä, niin ei ollut mahdollista enää alkaa räpeltää ja sammuttaa kännykkää, mutta eipä hätää, 10 minuutin viivästys iltavirressä, olen pahoillani, mutta luulin, että tämä ei ole pelastuskysymys. Tänään on pyhän kolminaisuuden päivä ja yksi tämän päivän teksteistä Jobin kirjan luvusta 37. Nyt ei valoa näy, pilvet sen peittävät. Sitten tulee tuuli ja lakaisee puhtaaksi taivaan. Pohjoisesta tulee kultainen hohde, pelottava loiste ympäröi Jumalaa. Kaikki valtiasta me emme voi tavoittaa. Hän on voimallinen, hänen on oikeus, hänen on vanhurskaus. Koskaan hän ei tuomitse väärin. Sen tähden ihmiset pelkäävät ja rakastavat häntä, mutta Jumala ei katso niihin, jotka itse pitävät itseään viisaana. Rukoilemme. Pyhä salattu Jumala, sinä, joka olet luonut koko maailman, sinä, jonka kutsusta me olemme olemassa, sinä kätkeydyt järjen päätelmiltä niin, että emme voi sinua todistaa. Sinä, pyhä kolme, Isä, Poika ja Pyhä Henki, anna meille uskon lahja ja rukouksen kieli. Aamen. Ja nyt kauniista Runebergin virrestä 183 on meillä aarre verraton kaksi säkeistöä alusta ja kaksi lopusta. Ensimmäinen, toinen, kuudes ja seitsemäs. Kiitos.
Ja näin läpi pienten vastoinkäymisten saatiin pienellä viiveellä tämä iltahartaus kuitenkin toimitettua. Ja ei muuta kuin oikein hyvää ja siunattua yötä sinulle. Hyvää yötä.